Samoin chatti, mutta voitte osallistua paneeliin joko reaktioilla, tiedättekö, peukku, taputus, tai lähettämällä terveisiä Lyyti-kyselyn kautta. Löytyy sieltä chatista juuri nyt. Me välitetään nämä terveiset sekä panelisteille että puolueille sitten tämän keskustelun jälkeen. Ennen kuin me siirrytään varsinaiseen paneelikeskusteluun, me kuullaan Leena Suurpään alustus ruoka-avun nykytilasta Suomessa. Leena on Punaisen Ristin kotimaan toiminnan johtaja. Hänen vastuualueitaan on hyvinvoinnin ja järjestökehityksen asiakokonaisuudet. Ennen nykyistä tehtäväänsä Leena toimi Punaisen Ristin nuorten turvatalotoiminnan johtajana ja näki siellä aika läheltä nuorten ja perheiden arjen kriisejä ja tuen tarpeita. Ja tietysti sitä myös, että millaisia vaikutuksia Punaisen Ristin avulla voi olla ihmisten elämässä. Leena on aiemmalla työpolullaan toiminut myös tutkijana, ja sekin kuuluu varmasti tässä alustuksessa. Leena, ole hyvä. Kiitos Maria ja hyvää iltapäivää, god eftermiddag, good afternoon kaikille tähän paneeliin osallistuville, yleisölle ja panelisteille. Kiitos kaikille, että olette tässä läsnä erittäin tärkeän asian äärellä. Ruoka-apuun turvautuvien määrä on kasvanut Suomessa jo useamman vuoden ajan. Köyhyys koskettaa ihmisiä ympäri Suomen yhä enemmän ja yhä syvemmin, ja se vaikuttaa tosi laajasti monen ihmisen ja yhteisöjen hyvinvointiin. Esimerkiksi lapsena koetulla köyhyydellä on vaikutuksia myöhempään elämään monella lailla, esimerkiksi opintoihin ja terveyteen sen hyvinvoinnin ohella. Tämän mä oon nähnyt monin tavoin työskennellessäni Punaisen Ristin nuorten turvatalolla, ja siellä se on tullut esiin, että köyhyys on paitsi yksilöä koskeva inhimillinen kokemus, niin koko yhteiskunnan kestävyyttä ja demokratiaa vakavasti koetteleva ilmiö. Arvioiden mukaan yli 200 000 ihmistä Suomessa asioi säännöllisesti ruoka-avussa. Useat ruoka-apua järjestävät tahot, kuten meidän Punaisen Ristin paikallisosastot ja seurakunnat meidän osalla, on havainneet, että ruoka-avun tarve on lisääntynyt entisestään sosiaaliturvaleikkausten myötä. Tämä tuli ilmi myös meidän viime syksynä avuntarvitsijoille tehdyssä kyselyssä, jossa noin 60% vastanneista kertoi sosiaaliturvaleikkausten lisänneen heidän asiointiaan ruoka-avussa. Perustuslain mukaan kaikilla, jotka ei kykene hankkimaan ihmisarvoisen elämän edellyttämää turvaa, on oikeus välttämättömään toimeentuloon ja huolenpitoon. Ruoka-avussa on nähtävissä, että julkisen sektorin tukiverkot ei ole riittävät tai niiden parin löytäminen voi olla vaikeaa. Väliaikaiseksi tarkoitetusta ruoka-avusta on tullut monelle pysyvä osa arjessa selviytymistä. Ei voi olla yksin järjestöjen vastuulla paikata tätä isoa yhteiskunnallista tilannetta. Apua tarvitsevien näköalattomuus ja osattomuuden kokemukset näkyy kyselyymme vastanneiden vastauksissa monin tavoin. Ne tulee voimakkaammilla esille niissä avovastauksissa, joissa kerrotaan, että ilman ruoka-apua perhe olisi esimerkiksi ajautumassa ulosottoon tai vastaajalla ei ole varaa hänelle määrättyihin reseptilääkkeisiin. Selvää on, että lääkkeitä ostamatta jättämisellä voi olla merkittäviä terveydellisiä seuraamuksia sille yksilölle, ja se tulee tietysti kalliiksi sitten yhteiskunnalle. Ruoka-avussa asioivien joukko on moninainen. Joukossa on esimerkiksi eläkeläisiä, yksin asuvia, lapsiperheitä, opiskelijoita, työttömiä, lomautettuja. Ruoka-apua haetaan todelliseen tarpeeseen silloin, kun taloudellinen tilanne on heikko. Tulot voi olla riittämättömät arjen menojen kattamiseen. Ruoka-apua hakevien toimintakyky myös usein vaihtelee. Osa kokee yksinäisyyttä, osa poistuu kotoa vain käydäkseen ruoka-avussa. Meille Punaisena Ristinä on tärkeää varmistaa, että ruoka-apuun turvautuvat ovat tietoisia tuista ja palveluista, joihin he on oikeutettuja ja tietävät, miten niitä haetaan. Toimeentulotuen alikäyttö näkyy ruoka-apua hakevien keskuudessa. Nykytilanteessa yhteistyön tiivistäminen ruoka-aputoimijoiden kesken ja julkisen sektorin kanssa onkin entistä tärkeämpää, jotta apua on saatavilla siellä, missä sitä tarvitaan, ja että ihmiset löytävät tarvitsemansa avun äärelle. Tiedämme myös, että perusturva ei aina riitä elämiseen. Ruoka-apuun tulisi olla väliaikaista tukea, mutta se on monille muodostunut jopa vuosia kestäväksi sosiaaliturvan jatkeeksi. Olisi tärkeää vahvistaa sellaista joustavaa perusturvaa, joka tukee ihmisiä muuttuvissa elämäntilanteissa ja vähentää väliinputoamista ja eriarvoisuuden syvenemistä ihmisten kesken.
Asetus ruoka-avun valtionavustuksesta on hyvä edistysaskel. Vuosittain jaossa olevan 3 miljoonan euron avustuksen tarkoituksena on vahvistaa ruoka-aputoimijoiden toimintaedellytyksiä. Voiko se kuitenkin samalla johtaa siihen, että hyvinvointialueet säästävät saman verran ruoka-aputoimijoille tarkoitetuista avustuksistaan? Tällaisesta on havaittu ensimmäisiä merkkejä Suomessa. Ruoka-apua toteuttavat järjestöt toimivat pääsääntöisesti vapaaehtoistoiminnan varassa ja suhteellisen pieni resurssein. Siksi olisi tärkeää, että hyvinvointialueet ja kunnat säilyttävät alueellisen ja paikallisen ruoka-aputoimijoiden avustustason. Jokainen apua hakeva on oikeutettu tulla kohdatuksi kunnioittaen. Ihmisen toimeentulon ongelmat kytkeytyy usein muun muassa yksinäisyyteen ja ulkopuolisuuden kokemuksiin, kuten jo aiemmin totesin. Siksi tukea tulisi tarjota kokonaisvaltaisesti. Ruoka-apu on paljon muutakin kuin ruokakassin ojentamista. Ruoka-apu parhaimmillaan vahvistaa osallisuuden ja yhteisöllisyyden kokemusta, mikä jo itsessään tutkitusti parantaa hyvinvointia ja terveyttä. Haluankin kiittää tässä kohtaa kaikkia ruoka-avun parissa työskenteleviä vapaaehtoisia, työntekijöitä ja yhteistyökumppaneitamme ihmisten auttamisesta ja paikallisten yhteisöjen vahvistamisesta ympäri Suomen. Kiitos tosi paljon teille kaikille. Yhteiskunnan inhimillisyyden keskeinen arvo ja mittari on se, miten se huolehtii heikoimmistaan. Toivotan teille inhimillistä ja vaikuttavaa keskustelua tänään. Kiitos jo etukäteen osallistumisesta niin teille panelistille, puheenjohtajalle kuin yleisölle. Hyvää ja antoisaa vaalikevättä. Kiitos myös sinulle, Leena. Ja nyt siirrytään sitten varsinaiseen ruoka-avun kunta- ja aluevaalipaneeliin. Meillä on täällä keskustelijoita 6 puolueesta ja 6 vaalipiiristä. Tämä kutsu lähetettiin toki kaikille eduskuntapuolueille, mutta perussuomalaiset, RKP ja Liike Nyt päättivät, että he eivät osallistu tällä kertaa. Esittelen nyt meidän panelistit aakkosjärjestyksessä sukunimen mukaan. Kun kuulet oman nimesi, niin avaisitko kameran, jotta kaikki muutkin näkevät, millaisten tyyppien kesken täällä keskustellaan tänään. Ensimmäisenä meillä on kokoomuksen Maarit Castrén. Maaret on sote-ammattilainen, 46 vuotta töitä sairaanhoitajana, lääkärinä ja tutkijana. Työskenteli 15 vuotta lääkäriambulanssin lääkärinä ja johti 10 vuotta Uudenmaan yhteispäivystyksiä ja ensihoitoa. Ja nyt sitten kesästä lähtien Maaret on ollut kansanedustajana ja jatkanut myös työtään valtuustossa sekä sosiaali-, terveys- ja pelastustoimialan lautakunnassa. Moikka Maaret. Moi kaikille. Kerro vielä Maaret, missä vaaleissa olet ehdolla ja mikä on sun yhteys köyhyyden ja ruoka-avun teemoihin? Anteeksi, nyt se mykistettiin. Niin, mä oon ehdolla Helsingissä ja meillähän on vain kuntavaalit, että meillä ei ole aluevaaleja, eli yksissä vaaleissa ollaan ja mä oon ollut 46 vuotta tosiaan sote-alalla ja varsinkin siellä ensihoidossa näkee kyllä hyvin koko niin kuin Helsingin asukkaiden kirjon. Mä oon myös ollut aktiivinen Punaisessa Ristissä hiukan toisissa tehtävissä, mutta sillä lailla tämä niin kuin lähimmäisen auttaminen ja yhteisöllisyys, vapaaehtoistoiminta on mulle ollut aina tärkeää. Kiitos paljon Maaret ja tervetuloa. Sitten seuraavaksi meillä on Pia Elo SDP:stä. Pia toimii Turussa kasvatuksen ja opetuksen apulaispormestarina ja hän on myös Varsinais-Suomen hyvinvointialueen valtuutettu ja SDP:n puoluevaltuuston puheenjohtaja. Hän on toiminut kaupunginvaltuutettuna vuodesta 2008 ja oli pitkään Varsinais-Suomen sairaanhoitopiirin hallituksen puheenjohtaja, koulutukseltaan valtiotieteiden maisteri. Pia, kerrotko säkin, että missä vaaleissa olet ehdolla ja mikä on sun yhteys köyhyyden ja ruoka-avun teemoihin? Ja laitathan kameran myös päälle, niin saamme nähdä sinut. Eikö se näy se kamera? Nyt näkyy, erinomaista, kiitos. Okei. Mä ajattelin, että se oli päällä. Mä hämmästyin. Tervehdys vaan kaikille munkin puolesta. Terveisiä Turusta.
Mä olen ehdolla sekä kunta- että aluevaaleissa Turussa pormestariehdokkaana ja sitten aluevaaleissa aluevaltuutetuksi. Mä ajattelen, että se yhteys syntyy siitä, että meillä vahvasti pyritään sekä lisäämään yhteisöllisyyttä että vähentämään eriytymistä Turussa ja se on selkeä haaste, johon me ollaan tartuttu ja ruoka-apu on sitten toki osa sitä kokonaisuutta, jossa me luodaan yhtenäistä yhteiskuntaa ja sellaista, jossa jokaisella on hyvä olla ja elää. Ehkä semmoinen suorin yhteys on viime jouluna olin mukana tässä vähävaraisten joulujuhlassa ja toki osallistun siis myös välillä näihin ruokakassi-toimituksiin. Olisiko tämä? Kiitoksia. Hyvä. Kiitos paljon Pia ja tervetuloa. Sitten seuraavana meillä on Emma Kolu Vihreistä. Hän on sote-järjestöjohtaja ja valtiotieteiden maistari Hämeenlinnasta. Työskennellyt pitkään politiikan kentällä ja sote-järjestöissä, tällä hetkellä perhejärjestöjen vaikuttamistyössä. Työn alla on sosiaalityön opinnot ja tähtäimessä sosiaalityöntekijän pätevyys. Ja Vihreiden sosiaali-, terveys- ja pelastuspoliittisen työryhmän jäsen. Tervetuloa Emma ja sama kysymys, missä olet ehdolla ja mikä on sun yhteys köyhyyden ja ruoka-avun teemoihin? Hei kaikki, kiva olla täällä. Tosiaan Kolun Emma Hämeenlinnasta ehdolla täällä kuntavaaleissa ja sitten Kanta-Hämeessä aluevaaleissa. Molemmissa tai kunnassa erityisesti on ollut aktiivisesti mukana. Täällä Hämeenlinnassahan toimii ruoka-apuverkosto. Niin kunnan kautta olen sitten ollut sen kanssa tekemisissä. Muuten sitten perhejärjestökentällä tietenkin näitä teemoja paljon käsitellään ja esimerkiksi kirkon kanssa tehdään yhteistyötä ja näitä asioita on käsitelty. Kiva olla täällä. Kiitos Emma ja tervetuloa. Ja sitten meillä on Anna Kontula Vasemmistoliitosta, yhteiskuntatieteiden tohtori, sosiologi, kirjailija, Pirkanmaan aluevaltuuston jäsen ja Vasemmistoliiton kansanedustaja vuodesta 2011. Hän on toiminut myös Tampereen kaupunginvaltuutettuna ja kirjoittanut muun muassa yhteiskuntaluokista, yhteiskunnallisesta keskustelusta sekä yhteiskunnan marginaaliin jäävistä ryhmistä. Sama kysymys Anna sinulle. Missä vaaleissa olet ehdolla ja mikä on suhteesi köyhyyden ja ruoka-avun teemoihin? No niin, moi vaan kaikille munkin puolestani ja olen siis Anna Kontula ehdolla Pirkanmaalla hyvinvointialueen luottamushenkilöksi, eli aluevaaleissa ehdolla. Mun ensimmäinen konkreettinen kohtaaminen ruoka-apuun taitaa olla siltä ajalta, kun olin itse asiakas. Olin minä ja lapseni ruoka-avun asiakkaita monta vuotta siinä vaiheessa, kun olin yksinhuoltaja. Perheemme oli hyvin köyhä. Ja se myös on johtanut siihen, että kun myöhemmin sitten sekä päättäjänä että myös kirjoittajana olen kirjoittanut paljon köyhyydestä ja nälästä ja ruoan merkityksestä, niin se näkökulma on ehkä hiukan erilainen kuin mitä se on poliittisessa keskustelussa yleensä. Mun kokemuksen mukaan silloin, kun sosiaalityössä julistetaan, että kaikkia pitää kohdata kunnioittaen, niin silloin on jotain ongelmaa ihmisten kunnioittavassa kohtaamisessa. Hyvä, kiitoksia ja tervetuloa. Sitten meillä on Hanna-Leena Mattila keskusta. Opettajataustainen 3. kauden kansanedustaja, ollut sosiaali- ja terveysvaliokunnan jäsen tai varajäsen 3 eri hallituksen aikana. Eikö näin? Ja Hanna-Leena on myös Pohjois-Pohjanmaan hyvinvointialueen valtuutettu ja Omaishoitajaliiton hallituksen jäsen. Ja sama kysymys kuin edellisille, eli mikä on yhteytesi köyhyyden ja ruoka-avun teemoihin ja missä olet ehdolla ja mihin? No niin, oikein hyvää iltapäivää myös minun puolesta täältä Raahesta ja on tosiaan kuntavaaleissa ehdokkaana omassa kotikaupungissani Raahessa. Tosiaan olen toiminut nyt tämän 3 vuotta aluevaltuutettuna ja tuossa introssa kerroin, että olen ollut niin aika pettynytkin tähän kuluneeseen kauteen, että ei me päästy sitä sote-uudistusta tekemään, mitä haluttiin.
Mun yhteys köyhyyteen ja ruoka-apuun oikeastaan tulee 2 jo edesmenneen veljeni kautta, jotka olivat vakavasti päihdeongelmaisia, ja näin sitä kautta, että miten tosiaan tämä saattaa suistaa ihmisen asunnottomuuteen ja sitten köyhyyteen. Ja siinä on silloin kyllä yhteiskunnan ja läheisten konstit aika vähissä. Kiitos Hanna-Leena ja tervetuloa. Ja viimeisenä sitten Mika Poutola, kristillisdemokraatit. Mika toimi 12 vuoden ajan ammattiurheilijana, sitten lopetettuaan sen siirtyi yrittäjäksi median ja sisältöjen pariin. Ja nyt hän on sitten kunnanvaltuutettu vuodesta 2021, ensimmäisen kauden kansanedustaja ja kesäkuussa siirtymässä liikunta-, urheilu- ja nuorisoministerin tehtävään. Tervetuloa, kerro missä olet ehdolla ja mihin hommaan ja mikä on yhteytesi köyhyyden ja ruoka-avun teemoihin. Joo, kiitos paljon kutsusta. Erittäin hienoa olla just tässä paneelissa. Mä olen itse Espoossa ehdolla kunnallisvaaleissa ja Länsi-Uudellamaalla sitten aluevaaleissa. Ja mun oikeastaan kosketus näihin asioihin niin juontuu ihan omasta lapsuudesta. Mun isä kuoli, kun mä olin 7-vuotias ja sitten yksinhuoltajaperheessä, aika vähävaraisessa yksinhuoltajaperheessä äiti teki muutamaa työtä aika usein päällekkäin ja kaupasta ostettiin aletuotteita usein ja itse en muista olleeni missään ruokajonossa, mutta oletan, että äiti on ehkä semmoisessakin joskus vierailu. Ja sitten ehkä toinen kosketus on sitten mun edeltäjän Uudeltamaalta tulleen kansanedustaja Antero Laukkasen, kenen vähän niin kuin nimiin tämä 3 miljoonan euron vuosittainen rahoitus ruoka-avulle Lex Laukkanen on nimetty, että hän taisteli oikeastaan koko kansanedustajan uransa tämän puolesta ja sitten viimeisillä voimillaan niin fyysisesti oikeastaan niin sai tämän aikaan. Hän tosiaan menehtyi tuossa hiljattain. Hyvä. Kiitos paljon Mika ja tervetuloa myös sinulle. Nyt on meidän panelistit esitelty. Päästään sitten ensimmäiseen kysymykseen. Tässä vaiheessa muistutan, että vastausaikaa teillä on suurin piirtein 2 minuuttia per kysymys, mutta jos puhutte lyhyesti, saatte puhua useammin. Minä jaan täällä sitten puheenvuoroja ja nostakaa kättä sillä käden nostonapilla. Jos mahdollista, niin tiiviitä, ytimekkäitä, konkreettisia puheenvuoroja ja jotenkin sellaisia vastauksia, jotka näette realistisena osana puolueenne politiikkaa. Eli kauniita toiveitahan meillä on tupa täysi, mutta yritetään pysyä jossain määrin niin kuin konkretian ja tämän maailman asioiden tasolla. Hyvä. Mennään ensimmäiseen kysymykseen. Puhutaan aluksi siitä, että mitä meidän tulisi tietää ruoka-avun tarpeessa olevien ihmisten tilanteesta. Leena Suurpää kertoikin alustuksessaan paljon asioita. Arviolta 200 000 ihmistä Suomessa asioi säännöllisesti ruoka-avussa, mutta tämä on arvio sen takia, että kunnat tai hyvinvointialueethan ei kerää tietoa kaikkein heikommassa sosioekonomisessa asemassa olevien ihmisten tilanteista. Käytössä toki olisi useita konkreettisia tapoja, olisi hyvinvointialueen palveluntarpeen ennakointityökalu, olisi sote-kuva, olisi osallisuusindikaattori. Näillä kaikilla voisi halutessaan kerätä paljonkin tietoja haavoittuvassa asemassa olevien kuntalaisten tilanteesta, mutta usein näin ei tehdä. Nyt kysynkin teiltä, hyvät panelistit, että jos kunnat keräisivät tietoa esimerkiksi ruoka-avun tarpeessa olevista tai vaikka asunnottomista kuntalaisistaan, niin miten te päättäjinä hyödyntäisitte tätä tietoa? Ja nyt katselen, mistä kädet nousevat. Kuka uskaltaa ottaa ensimmäisen puheenvuoron? Se on Anna Kontula. Ole hyvä. Joo, mä suhtaudun hirveän kriittisesti siihen, että tällaisista ryhmistä, kuten esimerkiksi ruoka-avun käyttäjä, niin kerättäisiin varsinaisesti rekisteritietoa, eli sen tyyppistä tietoa, joka on yhdistettävissä suoraan johonkin henkilöön, koska köyhyys on edelleen erittäin stigmatisoiva asia ja näiden rekistereiden väärinkäyttöön on suuri riski kuitenkin. Meillähän tehdään paljon tutkimusta ja muun muassa Juho Saari on vetänyt isoa tutkimusta, jossa on käyty ruokajonoissa kyselemässä ihmisiltä näiden elämäntilanteista ja palvelupoluista ja niin edespäin.
Eli mun nähdäkseni tilanne ei ole kuitenkaan sillä lailla huono, etteikö sitä tutkimusta olisi. Huono on se, että se tutkimus ei löydä osaksi päätöksentekoa. Ja se taas johtuu siitä, että yleensä siinä vaiheessa, kun saadaan ruoka-apua, niin ollaan monien eri palvelujen käyttäjiä ja meidän järjestelmät niin kuin tarkastelee ihmisiä ja ryhmiä palvelu kerrallaan. Eli ei ole sellaisia menetelmiä, joilla katsottaisiin, miten ne palvelut sopeutuu yhteen, mitä kuiluja niiden välille ehkä jää, mitenkä niitä pitäisi ikään kuin synkata toisiinsa. Ja tämä on iso palvelu, tämä iso tietotarve, ainakin sillä Pirkanmaan hyvinvointialueella, jossa itse olen toiminut. Hyvä, kiitoksia. Emma Kolu. Joo, kiitos. Tähän on oikein hyvä jatkaa tähän. Yhdyn edelliseen puheenvuoroon. Meillä on nimenomaan se haaste, että niitäkään tietoja, mitä meillä jo on, ei hyödynnetä riittävästi, eikä niitä ainakaan hyödynnetä siinä kohtaa, kun pitäisi asettaa tavoitteita. Esimerkiksi nyt ensi syksynä asetetaan valtuustokausien tavoitteita. Asetetaanko niihin sellaisia tavoitteita, jotka vähän niin kuin joka tapauksessa saavutetaan tai jotka on hyvin yksinkertaisia, vai asetetaanko sellaisia kunnianhimoisia tavoitteita, kuten että Hämeenlinnassa ei seuraavan valtuustokauden lopussa ole enää yhtään asunnotonta. Meillähän se niin kuin tilastojen mukaan meillä asunnottomuus ei esimerkiksi ole mikään suuri ongelma, mutta silti se pitää saada nollaan. Ja silloin mun mielestä se pitää olla siellä valtuustokauden tavoitteissa, sen täytyy olla budjetin tavoitteissa, ja tämä on mun mielestä erityisen oleellista. Eli kun talousarvioon asetetaan tavoitteita, toiminnallisia tavoitteita, niin niissä on mukana myös näitä teemoja. Ja nimenomaan asunnottomuus on mun mielestä sellainen hyvä jotenkin yksi teema, joka liittyy tähän sellaiseen, ja kuvaa sellaista tilannetta, että sehän ei ole yksiselitteisesti kunnan vastuulla eikä hyvinvointialueen vastuulla. Joten se on sellainen asia, joka pitäisi ottaa tavoitteeksi molemmissa ja määrittää, että yhtenä työkaluna esimerkiksi on konkreettinen yhteistyö. Kuka koordinoi, minkälainen työryhmä, ketä siellä on mukana, kuinka usein. Hyvin konkreettisia asioita. Ja tällaisilla teemoilla voisi olla ihan vaikka niin kuin huono-osaisuuden työryhmä, joka kokoontuu käsittelemään eri teemoja ja eri näkökulmista, käsittelemään asunnottomuutta, ulosottovelkoja, palvelutarpeita ja muita tietoja, yhdistämään niitä tietoja täällä meidän alueella. Kiitos. Kiitoksia. Sitten Pia Elo. Joo, kiitos. Tosi hyvä kysymys, ja ehkä menisin myös tähän, mihin Hanna Kontula aloitti tästä, että varsinaisia uusia rekistereitä siitä, että kuka käyttää ja missä, ei varmasti siihen tarvita, että me osataan kohdistaa meidän palveluita. Eli kysymys on siitä myöskin, että kunnat aika hyvin tietävät, että millä alueella on erityisiä haasteita, millä alueella löytyy köyhyyttä ja sosioekonomista heikkoja, sosioekonomisesti heikompia alueita. Ja mä itse ajattelen, että tällaiset palvelut juuri, jotka stigmatisoivat siinä, että niitä käytetään tai nähdään, että niihin tartutaan, niin ne pitäisi pystyä viemään ikään kuin tällaiseen matalan kynnyksen saavutettaviksi. Eli sitä kautta ennemmin lähteä luomaan sellaisia eri alueille tällaisia yhteisöpisteitä tai muuta, missä voi muilla tavoin sitten ikään kuin siinä samassa saada tukea siihen omaan elämään. On se sitten sosiaalipalveluita tai sitten vaikka ruoka-apua, että tällaiset lähiolohuoneet ja sen tyyppiset, missä sitten voi muillakin perusteilla ikään kuin vierailla, mutta siinä samassa pystyy sitten saamaan sitä apua, niin kyllä sitä tietoa kyllä on, kun sitä vaan osataan käyttää. Eli oletko sitä mieltä, että enempää tietoa ei tarvita? No, tieto on aina hyvää, mutta se, että onko se varsinainen rekisteri, mistä sitä kerätään, vai osataanko me vaan paremmin käyttää sitä tietoa, joka meillä jo on. Selvä. Kiitoksia. Ja sitten Maaret Castrén. Joo, kiitos. Mun mielestä Anna toi erittäin hienosti esille tänne, että me tavallaan jopa ehkä joudutaan käsittelemään ihmisiä palvelu kerrallaan. Ja tämä on mun mielestä se ongelma, minkä takia mun mielestä olisi hyvä kerätä tietoa, mutta en tiedä mihin muotoon. Siis meillähän on ongelmana se, että esimerkiksi sosiaali- ja terveyspuolella, jonka mä näen niin kuin ensihoidossa, niin
me ei pystytä niin kuin, viranomaisten kesken löytämään niin kuin yhteisesti, ketä me autetaan, vaan jokainen auttaa niin kuin pistemäisesti sitä asiakasta siitä omasta näkökulmastaan. Ja sitten kun me jossain kohtaa yhdytään tämän asiakkaan ympärille, niin me todetaan, että voi vitsi, kun me oltaisiin tiedetty toisistamme, niin me oltaisiin voitu ratkaista monta ongelmaa. Ja nyt tämä ruoka-apuhan on äärimmäisen tärkeä, mutta sen tarkoitushan on kuitenkin niin kuin auttaa silloin, kun sulla on erityisen vaikeaa, ja sitten pitäisi löytää ne keinot, millä sen ihmisen niin kuin tavallaan nostaa sillä lailla jaloilleen, että se ruoka-apu ei enää ole niin kuin tarpeen. Ja mun mielestä tätä ei onnistuta tekemään, jos me katsotaan vain niin kuin yksi palvelu kerrallaan tätä kokonaisuutta. Ja niin kuin tässä tuli puhe tästä, Emma otti asunnottomuuden, niin sielläkin esimerkiksi meillä on yli 5000 ihmistä, jotka asuu asunnoissa, joissa heillä ei pitäisi siellä niin kuin tulorajansa mukaisesti olla mahdollisuutta asua, kun meillä on samaan aikaan 4000 asunnotonta. Että jotenkin nämä niin kuin apu ja avun tarvitsijat eivät niin kuin kohtaa. Ja mä ajattelisin, että siinäkin tämmöinen niin kuin isompi tietomäärä siitä, että mitkä ne ongelmat on, niin voisi auttaa jopa sitä yksittäistä ihmistä. Ymmärtäen toki annan huolen siitä, että niitä voidaan käyttää väärin, mutta ehkä se pelko on kuitenkin niin kuin riski, joka kannattaa ottaa, jos ajatellaan, että me saataisiin kokonaisvaltaisesti näitä ihmisiä paremmin avun piiriin. Kiitoksia. Sitten Hanna-Leena Mattila, ole hyvä. Joo, tässä on tosiaan keskustelijat hyviä näkökulmia tuonut tähän aiheeseen, ja myös itsekin niin tiedän sen, että varsinkin tuolta hyvinvointialueen toiminnasta ja eri palvelujärjestelmistä, että ne toimii aika siilomaisesti, että ei ole tätä keskusteluyhteyttä, ja oikeastaan puuttuu semmoinen, että joku taho, olipa se mikä tahansa, minkä palvelun tiimoilta asiakas tulee niin kuin sen niin kuin tämän hoidon vastaanotolle, niin ei ota koppia siitä kokonaisvaltaisesti, että se on justiinsa näin, niin kuin Maaret tuossa kuvasi, että pistemäisesti hoidetaan ja semmoinen kokonaisvaltainen kopin ottaminen puuttuu. Meidän yhteiskunnassa on monia asioita ratkaistavana, mutta tämä on yksi niistä, jossa niin selvästi näkee sen, että niin ei semmoista kokonaisvaltaista tarttumista siihen ole. Ja jos ajatellaan, kun tämä keskustelu lähti ruoka-avun tarpeesta liikkeelle, niin sehän niin juontaa jostakin justin tästä, että on elämänhallinta syystä tai toisesta mennyt, ei olla töissä ja niin saattaa olla tosiaan joku päihdeongelma tai joku muu, joka on johtanut vaikka asunnottomuuteen tai siihen, että ylipäätänsä niin ei pysty toimimaan sillä tavalla, niin kuin työssä käyvät ihmiset toimivat. Että niin meillä on kovasti tässä tosiaan töitä, että saadaan nämä meidän järjestelmät toimimaan sillä tavalla, että olipa se mikä tahansa syy, että tulee tämmöinen asiakkuus, niin otetaan sellainen kokonaisvaltainen ote sitten tähän asiakkaaseen. Kiitos. Ja toki huomautan, että meillä on ruokajonoissa kyllä myös työssä käyviä ihmisiä ja monesta syystä niin kuin tullaan varmaan myöhemmin keskustelemaan. Mika, haluatko vielä kommentoida tähän asiaan? No ei mulla varmaan oikeastaan mitään uutta ole. Toi on iso ongelma mun mielestä ylipäänsä niin kuin sote-alalla, tämä, minkä Maaret Castrén nosti esille, että se tieto ei kulje eri yksiköiden välillä ja ei pystytä palvelemaan ihmisiä kokonaisvaltaisesti. En osaa ottaa kantaa siihen, että tarvittaisiko me jotain tietoa nyt hakea tästä asiasta. Se, mikä on tietenkin hyvä ymmärtää, että onhan ruoka-apuhan jonot tai ruokajonot on ihan mahtava mahdollisuus myös kohdata näitä ihmisiä, päästä keskustelemaan heidän kanssa, ymmärtää sitä kokonaisuutta, että minkälaisissa haasteissa he on. Ja juuri meinasin tässä, niin kuin Aurora kommentoi, niin siellä on paljon muitakin kuin vain työttömiä tänä päivänä, että on paljon erilaisia haasteita ja kaikki ei tule sillä omalla työllään toimeen, on myös osa-aikatyöllisiä ja tämmöisiä, ketkä tarvitsevat niitä apuja, plus että pääkaupunkiseudulla on aika korkeat vuokrahinnat, niin pienellä palkalla ei meinaa tulla toimeen, varsinkaan jos on yhtään enemmän perhettä, niin onhan monia isoja haasteita. Kiitos. Sitten Anna vielä, ole hyvä.
Joo, kiitos. Mä vähän haastaisin tätä poliitikkojen rakastamaa diskurssia siitä mitenkä niin kuin tieto ei kierrä riittävästi ja tieto ei ole saatavilla ja sen takia ihmisiä on niin vaikea auttaa. Näinhän ei ole. Kaikki tieto on saatavilla, jos sitä etsitään yhdessä sen kulloisenkin asiakkaan tai potilaan kanssa. Ja ainoastaan tilanteessa, jossa asiakas on tajuton tai niin kuin todella vakavassa kriisitilanteessa, niin voidaan puhua siitä, että asiakas ei olisi kykenevä itse päättämään ja osallistumaan siihen, että millaisia tietoja erilaiset auttajatahot hänestä käsittelee. Eli ongelma mun nähdäkseni on se, että halutaan keskustella ja päättää ja hoitaa asioita ihmisen ohi. Ja sitten on ärsyttävää, kun meillä tietosuojakäytännöt edellyttää, että myös köyhien ihmisten kohdalla, niin kuin muidenkin ihmisten kohdalla, pitäisi ihmiseltä itseltään kysyä, mitä hänen päämenokseen suunnitellaan. Ja mä kovasti toivoisin, että se köyhien ihmisten samanarvoisena kohtelu näkyisi siinä, että ajateltaisiin heidän tietojaan yhtä arvokkaina kuin muidenkin ihmisten tietoja ja että niihin kohdennettaisiin samanlaista kriteeristöä kuin muidenkin tietoihin. En mä halua nyt, kun mä tienaan 6 tonnia kansanedustajana, että vaikka joku sosiaalitoimi saisi mun pankkitietoni ilman, että mä olen siinä välissä sanomassa jonkun sanan siihen asiaan. Miksi sitten jonkun sellaisen, joka ei tienaa 6 tonnia, niin kohdalla pitäisi asiat olla eri lailla. Eli se edellyttäisi semmoista lähestymistapaa ihmisiin, että ihmisten kanssa oikeasti, eikä vaan puheissa, niin yhdessä hoidettaisiin niitä ihmisen asioita. Ja se tuntuu olevan ihan hirveän vaikeaa. Kiitoksia. Sitten vielä Maaret ja sen jälkeen Mika ja sitten menemme seuraavaan kysymykseen. Maaret, ole hyvä. Joo, kiitos. Aika mustavalkoiseksi maalas Anna tämän tilanteen. Siis totta kai meidän täytyy aina ottaa mukaan se asiakas, potilas, henkilö, jota me pyritään auttamaan, mutta kun mä oon siellä sote-maailmassa nähnyt, että he eivät aina ole oikeasti niin kuin tavallaan kykeneviä tai he ei niin kuin ymmärrä, että meillä on aikamoinen niin kuin koulutustarve sitten, jos me lähdetään siitä, että näiden ihmisten pitäisi itse ymmärtää aina kertoa, että hei muuten, että mä oon myös käynyt siellä ja täällä ja saan apua nyt häneltä ja tolta. Ja tietystikään ei ole niin, että kaikkien tietojen täytyy olla kaikkien saatavilla, vaan siihen tilanteeseen liittyvät tiedot. Niin kyllä mä niin kun ehkä kuitenkin toivoisin, että me ei tässä kohtaa kaadeta kaikkea vastuuta siitä yhteisten tietojen aikaansaamisesta niin sille asiakkaalle tai potilaalle. Kiitos. Kiitoksia. Ja Anna, hyvin nopea vastaus, jos koska sinulle suoraan puhuttiin ja sitten sen jälkeen Mika. Joo, mä myös olen tehnyt myös konkreettista sosiaalityötä ja tiedän, että kyllä ihmiset ymmärtää, jos ajan kanssa ihmisten kanssa keskustellaan. Silloin kun puhutaan täysikäisistä aikuisista ihmisistä ja meidän yhteiskunnassa lähdetään niin, että ihmisen oma toimijuus on se, mistä lähdetään liikkeelle. Tietysti, jos kauheassa kiireessä hyvin niin kuin sekavia asioita käsitellään, niin eihän siinä pysy kukaan kärryillä, mutta mitä asiakaslähtöistä palvelua se nyt sitten ylipäätään on. Tätä mä tarkoitin sillä niin kuin palveluasenteella. Toki ymmärrän, että ensihoidossa varmasti tilanne poikkeaa näistä muista palveluista merkittävällä tavalla. Kiitos. Ja tämän kysymyksen päättää Mika. Ole hyvä. Joo, kiitoksia. Ehkä tätä on huvittavaa, kun poliitikot pääsee keskustelemaan, niin löydetään toisten puheista vähän niin kuin semmoista, mitä siellä ei olekaan. Ainakaan itse en verrannut millään tavalla, että jotenkin köyhät tai ruoka-apua saavat olisi jotenkin eriarvoisessa asemassa, vaan itse puhuin nimenomaan, että koko sote-sektorilla on ongelmana, ettei se tieto liiku paikasta toiseen. Ja näin ainakin niin se, mitä olen itse sote-sektorin kanssa keskustellut ihmisten kanssa siellä, niin tämä on niin kuin ihan oikea ongelma. Että tässä olisi hyvä pysyä totuudessa, myös sen verran korjaan Kontulaa, että jokainen kansanedustaja tienaa vähintään 7 tonnia eikä 6 tonnia. Hyvä, tuli sekin asia selväksi. Kiitoksia. Menemme seuraavaan kysymykseen. Puhutaan palveluiden tarjoamisesta.
Me tiedetään, että ruoka-avussa asioivat on aliedustettuina julkisen sektorin palveluissa ja etuuksissa. Heille ruoka-apu on muodostunut sosiaaliturvan jatkeeksi tai usein jopa korvikkeeksi. Mitä te päättäjinä tekisitte, jotta ihmiset pääsisivät nousemaan tästä väliaikaiseksi tarkoitetusta ruoka-avusta sosiaaliturvan piiriin? Emma Kolu ja sitten Mika jatkaa, mutta Emma Kolu, ole hyvä. Kiitos. No, tässä onkin pieni kysymys. Mitä kaikkea? No, ensinnäkin ajattelen, että tässähän on kyse siis ylipäätään yhteiskunnan turvaverkoista, hyvinvointivaltion turvaverkoista. Siitä, että mihin asioihin meillä on rahaa, mihin asioihin meillä laitetaan rahaa valtakunnallisesti ja sitten, että mistä sitä rahaa tulee. Eli esimerkiksi tässä voisi lähteä niin kuin veropohjan korjaamisesta, jotta me saataisiin paremmin tuloja, joita voidaan sitten käyttää esimerkiksi sosiaaliturvan kehittämiseen. No sitten sosiaaliturvan kehittäminen laajemmin niin, että se ei olisi semmoista temppurataa, jota läpikäydäkseen täytyy osata osoittaa eri tavoin ja usein kerran kuussa vähintään olevansa oikeutettu perustoimeentuloon, niin se olisi semmoinen iso suunnanmuutos, joka olisi syytä tehdä, että millä lailla voidaan taata ihan kaikille perustoimeentulo ilman, että siihen liittyy tämmöistä riittävän kunnollisen köyhän todistelua, vaan että aidosti se olisi oikeus, joka on kaikilla. Ja tämän takiahan vihreät on pitkään ajanut perustuloa, ja se on se semmoinen meidän ratkaisu sitten sosiaaliturvaan, joka kattaisi enemmän asioita. No, tässä oli kyse siitä, että miten sosiaaliturvan piiriin pääsee, niin sitähän myöskin tehdään ruoka-avussa, että jos siellä on sosiaaliohjaajia, diakonian työntekijöitä, niin siellä myöskin neuvotaan sitten, että hei, että mitä kaikkea voi hakea, tai ihmiset saattaa tulla sinne niiden päätöstensä kanssa, että minulla on evätty tämmöinen ja tämmöinen, ja sitten siellä voidaan auttaa tai päätyä sitten sieltä ruoka-avusta johonkin piiriin, mutta että kyllähän sen järjestelmän ylipäätänsä pitäisi olla sellainen, että sieltä vähemmän pääsisi tippumaan väleistä. Hyvä, kiitoksia. Sitten Pia Elo. Mulla näkyy jotenkin eri järjestyksessä nämä niin puheenvuorot. Näkyy diktaattorina täällä jaankin puheenvuoroja, en teidän handujärjestyksessä, vaan siinä järjestyksessä, kuka on puhunut ja kuka ei. Okei, tämä ei ollutkaan siihen. No niin, tämä selvittää. Joo, mä jäin oikein miettimään tuota äskeistä puheenvuoroa myös, mutta siis kyseessähän on ihan ihmisen perustoimeentulo. Eli millä ihmiset tulevat toimeen, ja toimeentulo tarkoittaa sitä, että pystyy maksamaan asunnostaan ja maksamaan ruoastaan ja järjestämään siten, että siellä on hyvä, että ihmisellä on hyvä elää. Ja tokikin tämänhetkiset niin kuin päätökset siitä, miten leikataan perustoimeentuloa ja toimeentulotukea ja miten työttömyysturvaleikkaukset ja yleiseen asumistukeen kohdistetut leikkaukset, miten ne vaikuttaa siihen, miten ihminen pystyy elämään hyvää elämää ja huolehtimaan ihan perustarpeista. Ja kyllä mä näen, että yhteiskunnan pitää huolehtia niistä heikoimmista ja niistä, jotka näiden leikkausten kohteeksi on juuri joutuneet, jotta he voivat elää sellaista elämää, joka kiinnittää heidät yhteiskuntaan ja mahdollistaa myöskin sit sen, että pystyy ikään kuin etenemään siihen pisteeseen, että voi myös itse nämä perusasiansa hoitaa. Eli kyllä se niin kuin edellyttää tällaista perusturvallisuutta, joka mahdollistaa sitten niin kuin eteenpäin menemisen. Ja jos siitä karsitaan ja nipistetään, niin ei se lisää sitä turvallisuutta eikä auta ponnistamaan ikään kuin eteenpäin. Eli aika niin kuin perustavanlaatuisesta niin kuin puheesta tai asiasta tässä on nyt puhe, kun puhutaan siitä, että ihminen hakee apua ruokaan. Kiitoksia. Ja sitten Mika Poutala, ja muistutan, että kysymys on siis hyvin konkreettinen, että meillä on ihmisiä
ruoka-apujonossa. Se on väliaikainen tai väliaikaiseksi tarkoitettu, ja tiedämme, että he alikäyttää sitten taas sosiaaliapuja tai tukia. Niin miten saadaan ihmisiä väliaikaisesta tämmöisille pysyvämmän tyyppisille sosiaalitukien ja niiden piiriin? Ole hyvä, Mika. Joo, kiitos. Joo, tämä on nimenomaan se iso ongelma, että meillä on paljon ihmisiä, ketkä ei syystä tai toisesta hae niitä tukia, mitkä heille kuuluisi. Ja tämä ehdottomasti pitää saada kuntoon, ja sen takia mä jo edellisessä kysymyksessä mainitsin, että nimenomaan nämä ruokajonot on erittäin hyviä mahdollisuuksia myös sitten sosiaaliturvan työntekijöille ja näille, niin käydä keskustelemassa siellä ja auttaa ihmisiä siihen. Mutta jos mennään siihen sosiaaliturvan pariin, niin kristillisdemokraatithan on suunnitellut jo muistaakseni 2017 tämmöinen kannustava perusturva, missä siis erilaiset sosiaalietuudet yhdistetään, jolloin se ei olekaan enää kiinni siitä, että osaako ihminen hakea oikeanlaisia tukia vai ei, koska ne kaikki tavallaan katsotaan kerrallaan. Ja tämä on myöskin auttaa siihen, koska tällä hetkellä esimerkiksi toimeentulotuki on todella passivoiva, että kaikki tulot, mitä sä saat, niin saman tien leikkaa suurin piirtein samassa suhteessa sitä tukea, ja silloin sun ei niistusti kannata tehdä pieniä töitä. Ja tämmöinen kannustava perusturva niin auttaisi siinä tilanteessa, että myös sieltä toimeentulotuelta, toki edellyttää, että sä oot siellä toimeentulotuella, mutta että sielläkin pystyisi ruveta tienaamaan pikkuhiljaa, siitä kaikesta olisi hyötyä sulle. Ja toki hallitushan on uudistelemassa nyt kokonaisuudistusta, ja me pyritään tuohon kannustavan perusturvan suuntaan sitä viemään. Eikö hallitus just poistanut tällaisen mahdollisuuden, että voi pikkasen tienata siinä, vaikka olisi työttömyystuella? No nyt meillä on nimenomaan tämä kokonaisuudistus tulossa, ja siinä tavoitellaan sitten näitä ongelmia, mitä nykyisessä on. Kiitoksia. Sitten Hanna-Leena Mattila, ole hyvä. Joo, mä tosiaan heti jatkan tuohon, että tämä työttömyysturvan suojaosahan olisi kannattanut säilyttää, että ihmisillä on mahdollisuus tehdä kuitenkin edes jotakin töitä, että meillä on tämmöinen kannustukset on heikentyneet, ja keskustan näkemys on se, että tätä sosiaaliturvaa ylipäätänsä tulee selkeyttää, ja tavoitteena olisi tämmöinen yleistuki, joka yhdistää nykyisiä etuisuuksia ja kannustaisi enemmän työntekoon. Ja niin siinä meidän mallissa sosiaaliturvaehdotus pohjautuu rekisteritietoihin, eli kun pystytään tätä tietoa sitten yhdistämään tulorekisteristä ja sitten Kelan tiedoista. Mutta miten tosiaan pystytään tätä tietoisuutta lisäämään, niin varmaan just niistä ruokajonoista nappaamaan sitten näitä, jotka kaipaa tietoa ja näin poispäin, mutta että niin kyllä tämä, jotta ei koskaan joutu sinne ruokajonoihin tai ettei sitä tarvitsisi, niin meillä oikeastaan tällä hetkellä nyt on semmoista kyytiä hallituksen taholta, että valitettavasti tämä määrä vaan jonoissa lisääntyy ja kannusteet puuttuu. Enemmän pitäisi saada tuonne työelämään niitä niin kuin ylipäätänsä sen mukaan, että miten olisi työkykyä tehdä töitä, että meillä on työmarkkinat niin polarisoituneet, että joko ollaan työelämässä tai sitten täysin sen ulkopuolella, että, että pitäisi ikään kuin se työkykyisyys ottaa mittariksi, että edes jollakin rahkeella, kun pystyy tekemään töitä, niin se olisi sitten aina kannustava. Ja se antaisi ihmisillekin semmoista itsetuntoa ja osallisuuden tunnetta ja näin, että nyt mennään ihan väärään suuntaan. Näinkö on väärään suuntaan, Maaret Castrén? Kiitos. Jos mä ensin ihan konkreettisesti sanon, että mitä Helsingissä, niin meillähän on Stadin Safkan yhteydessä työskentelee 2 jalkautuvaa sosiaaliohjaajaa, ja heillä on juuri, niin kuin tässä on monet jo maininnut, niin mahdollisuus sitten vähän jutella ja katsoa, että olisiko siellä minkälaiselle avulle tarvetta. Ja vaikka me nyt puhutaan siitä, että kuinka ihmiset pääsee sosiaalituen piiriin, niin totta kai niiden, jotka sitä tarvitsevat, mutta kyllä meistä olisi kuitenkin ihan oikeasti tärkeämpää, tässä on sanottu jo, että ihminen on niin kuin omatoiminen, että sä löytäisit niin kuin työtä itsellesi ja kantaisit sen sun oman olemisen, niin että me yritetään poistaa työllistymisen esteitä, ja tästähän on yksi esimerkiksi tämä TE-malli, joka on Sanna Marinin hallituksen niin kuin rakentama, jota me nyt sitten jalkautetaan, että löytyy läheltä niin kuin niitä, jotka pystyy yhdistämään osaajan ja työpaikan, että tämmöisiä. Ja sitten tuossa Hanna-Leena aika hienosti kyllä puhui tästä niin kuin
työn tekemisen haasteista. Että mä olen esimerkiksi erittäin paljon ollut nepsy-ihmisten kanssa tekemisissä ja siellähän on jos jossain niin todellakin paljon ihmisiä, jotka kykenisivät ja haluaisivat tehdä töitä, jos työpaikoilla vähän vaivauduttaisiin tekemään niitä, ei edes rahaa tarvitsevia muutoksia, jolla se heidän työnsä tehtäisiin sellaiseksi, että he pystyisivät siihen. Että jos autisteista esimerkiksi vain 30% on töissä, niin kyllä mä näen, että se on myös työnantajien ongelma, eikä vaan sen autistisen henkilön ongelma. Että reilumpi työelämä ja enemmän tämmöistä mukautuvuutta siihen, että me oikeasti annetaan ihmisille mahdollisuus oman työn kautta saada se elämä niin sanotusti raiteilleen. Hyvä, kiitoksia. Ja palautan vielä keskustelun siis nimenomaan sosiaaliturvaan, koska työ ei ole sosiaaliturvaa, sosiaaliturva on sosiaaliturvaa, vaikka toki työelämä liittyy tähän tietenkin myös selkeästi. Anna Kontula ja sitten Emma Kolu. Joo, ensinnäkin meillä on sellaisia sosiaaliturvan muotoja, jotka eivät riitä ruokaan. Nyt viittaan täällä erityisesti vastaanottorahaa, jota tämä hallitus on pudottanut niin alhaiselle tasolle, että tutkimuksen mukaan niin kaikki ihmiset eivät pysty sillä syömään terveellisesti, vaikka eivät käyttäisi rahaa mihinkään muuhun kuin syömiseen. Eli ensimmäistä kertaa hyvin pitkään aikaa meille on luotu nyt ryhmä, jolla ei edes laskennallisesti paperilla ole mahdollista saada sen vertaa rahaa, että sillä pystyisi syömään terveellisesti. Sen lisäksi tietysti opiskelijat, joidenka toimeentulon ajatellaan muodostuvan pitkälti lainasta. Ne opiskelijat, jotka eivät uskalla, halua tai voi ottaa lainaa, niin he on sitten huomattavasti pienemmällä rahalla kuin meidän toimeentulotuki. Ja se on kyllä niin pieni, ettei sillä nuori ihminen kyllä pysty ruokailemaan. Ja tietysti toimeentulotuki itsessään, joka on tarkoitettu väliaikaiseksi tueksi ja mitoitettu niin on pidemmän päälle liian pieni, jotta se riittäisi terveelliseen syömiseen. Väliaikaisesti kyllä riittää. Eli pienimmät tuet ainakin pitäisi nostaa sellaiselle tasolle, että niillä pysyy vatsa täynnä. Sen lisäksi kiinnitän huomioon byrokratialoukkuihin. Meidän sosiaaliturvajärjestelmä on niin monimutkainen, että olisi hyvä olla ihmisellä korkeakoulututkinto, että selviää sen kanssa. Mun perheeni on enimmillään saanut 9 tukea samanaikaisesti. Kaikki ne vaikuttaa toisiinsa. Jos yhdessä tapahtuu jokin muutos, kaikkiin muihin pitää lähettää tarkistus. Ja näiden yhteissumma jäi kuitenkin toimeentulotuen alarajan alle. Eli näin pieniä roposia sitten niin haetaan monelta eri luukulta, monella eri kaavakkeella, niin eihän siinä ole mitään järkeä, paitsi jos halutaan työllistää kaavakkeiden täyttäjiä. Ja sitten sanoisin vielä, että siis nämä on ne pahimmat sosiaaliturvajärjestelmän ongelmat, mutta sen lisäksi niin mä en usko, että meille tulee koskaan olemaan sellaista sosiaaliturvajärjestelmää, joka poistaisi tarpeen ruoka-apuun, koska sellaiset ihmiset, joiden tulot on hyvin pieniä, niin pyrkii käyttämään kaikki ne käytössä olevat resurssit sitä elämäänsä täydentääkseen sen sosiaalietuuden lisäksi. Eli vaikka sillä sosiaalietuudella justiinsa ruoan saiskin, niin silti se ruoka haetaan ruoka-avusta, jos on mahdollista, tai niiltä osin kuin on mahdollista, jotta sitä ruokaa jäisi sitten pikkusen johonkin muuhun, tai sitä rahaa jäisi pikkusen johonkin muuhun, jäätelöön joskus tai jotain. Eli sillä voidaan parantaa ihmisten elämänlaatua sillä kunnollisella sosiaaliturvalla, mutta ei varsinaisesti poistaa ruoka-avun hakijoiden tarpeita ja määrää. Hyvä, kiitoksia. Emma Kolu ja sitten viimeisenä tähän kysymykseen Pia Elo. Emma, ole hyvä. Joo, kiitos. Hyvä, kun Anna nosti noita eri ihmisryhmiä esiin ja olin sitä kommentoimassa, että nythän siis ruoka-avussa on huomioitu nämä kansainväliset opiskelijat, jotka tulee ja jotka on tulleet Suomeen. Ehkä heitä on jopa siis rekrytoitu Suomeen erittäin voimakkaasti. Tulkaa Suomeen opiskelemaan, mutta heille ei taata minkäänlaista toimeentuloa täällä. Ja tämähän on täysin vastuutonta ja epäeettistä, että käydään siellä ja jonkun välikäden kautta ihmiset ehkä väärillä lupauksilla
jopa saatetaan tuoda tänne tutkinto-opiskelijoiksi. Ja silloin sitten ongelmaksi tulee se, että täällä ei ole töitä. Meillä siis Hämeenlinnassa esimerkiksi tilanne on se, että meillä on Hamburgissa opiskelijoita esimerkiksi Sri Lankasta, jotka ei saa täältä töitä. Ja heillä ei silloin ole siis minkäänlaista toimeentuloa ja osalla on lapsia mukana. Tämähän on aivan siis katastrofaalinen tilanne, vaikkei se ryhmä onneksi ole kovin suuri, mutta sellainen, johon täytyy niin kuin valtakunnallisesti keksiä joku ratkaisu, että ei me voida näin toimia. No sitten toinen on just vastaanottoraha. Ukrainalaiset ja venäläiset on täällä meilläkin niin kuin se suurimpia ryhmiä, jotka täällä ruoka-apua saa säännöllisesti. No sitten tästä hallituksen yleistukiprojektista, niin vaikka itse olen tosiaan perustulon ja vihreätkin niin perustuloa kannattaa, niin silti Juho Saari, johon jo tässä viitattiin, professori Saari, kommentoi, että tässä yleistukituessa ei ole kyse perustulosta, ja hän arvioi, että tässä tehdään tämmöinen niin sanottu liiallisen painon mekanismi, eli tehdään niin suuri könttä rahaa ja erilaisia etuuksia yhdistetään, että sitä ei koskaan voida nostaa, koska kansantaloudellisesti koskaan ei ole mahdollista nostaa, eli sementoidaan joku erittäin pieni perusturvan taso. Ja tämä on nyt sellainen uhka, joka tässä yleistukiprojektissa on läsnä. Ja tähän toivotaan, että kiinnitetään paljon huomioon, että näin ei käy, että sitä ei sitten koskaan voisi nostaa, jos tällainen yleistuki tulee. Kiitos. Ja Pia Elo päättää tämän kysymyksen keskustelun. Joo, kiitos. Mä ajattelin, kun pyysit siinä, mulla meni vähän ohi tämä konkreettinen, hirveän vaikea sana ja vielä vaikeampaa niitä toimenpiteitä, mutta mä ajattelen, että aika iso osa tätä on myöskin se, että minkä verran meidän järjestöt pystyvät toimimaan kentällä ja tekemään esimerkiksi sellaista etsivää sosiaalityötä ja löytämään ihmisiä, jotka on avun tarpeessa tai pystyvät siihen niin kuin ohjaamaan, että minkälaista apua on niin kuin tarpeen. Ja kyllähän siinä sitten taas siihen järjestötyöhön liittyy monta eri aspektia, jotka nyt niin kuin kyllä johtaa siihen, että valitettavasti meidän järjestöt on todella haastavassa tilanteessa toimijakseen niin kuin minkäänlaisena ennaltaehkäisevinä palveluina, tuottaakseen mitään ennaltaehkäiseviä palveluja meidän niin kuin kaupungeissa. Et kyllä tässä niin kuin monenlaista myöskin ihan konkreettista pystyvät järjestöt tekemään, jos heillä rahoitus olisi siihen, niin hyvin pienellä budjetilla. Hyvä. Ja kiitoksia tästä kysymyksestä. Siirrymme eteenpäin. Mennään vielä syvemmälle palvelujen tarjontaan. Tässä onkin keskusteltu etsivästä työstä tai siitä, kun ihmisiä tavataan ruokajonoissa ja sitten heille tarjotaan erilaista apua. Kun ihmisiä kohdataan ruoka-avussa ennen kuin tilanteet kriisiytyy tosi pahasti, voidaan säästää hyvinvointialueille ja kunnille tulevia kustannuksia. Helsingissä esimerkiksi tehdään etsivää sosiaalityötä ruoka-aputapahtumissa. Se on mallinnettu tämmöiseen Innokylään, joka ehkä ainakin osa kuulijoista tuntee hyvin. Se on siis THL:n ja SOSTEn ja STM:n ylläpitämän tämmöinen yhteisen kehittämisen ja tiedon jakamisen ympäristö. Mutta varsinainen kysymys on siis teille se, että miten tätä etsivää sosiaalityötä tulisi kehittää. Ensisijaisesti, jos haluatte, niin vastatkaa tästä nyt niin ruoka-avun kontekstissa, ja jos se on vähän vieraampi, niin sitten puhutaan etsivää sosiaalityötä niin kuin ylipäätään. Ja selvästikin aloitamme Anna Kontulasta, koska hän on ainoa, joka viittaa. Ole hyvä. Joo, tämä on mulle läheinen asia sen takia, että on just ollut sosionomiopintojen ohessa niin etsivän työn työharjoittelussa koko syksyn ja käynyt läpi myös sen teoriaa paljon. Ja tätä tehdessäni huomasin, että Suomessa ei voi missään opiskella etsivää työtä, siis sosiaalialan etsivää työtä. Ja minusta ihan ensimmäinen asia olisi, että saataisiin menetelmät kuntoon. Että tällä hetkellä tilanne on se, että käytännössä, jos sosiaalipuolella haluaa etsivää työtä tehdä, niin se on tällaista kisällimeininkiä sitten, että mennään jonkun kokeneman mukana tai käydään ulkomailla hakemassa se oppi. Mutta sellaisia oppikokonaisuuksia kotimaasta
ei löydy. Ja nyt kun meillä on just vähän aikaa sitten laissa lisätty velvoite etsivän työn järjestämiseen sosiaalipalveluna, niin olisi ehdottoman tärkeää, että tämä saataisiin paitsi niin tutkintojen osaksi, niin myös osaksi tämmöisiä jo niin kuin ammatissa olevien täydennyskoulutusta. Ja kysehän ei ole vain ruoka-avusta, vaan kyse on laajemmin siitä, että miten me ajatellaan ihmisiä ja palvelujen tarvetta ja mitenkä viitsitään nähdä vaivaa sieltä kirjoituspöydän takaa nousemiseksi silloin, kun järjestetään sosiaalipalveluja. Kiitoksia. Sitten Emma Kollo, ole hyvä. Joo, kiitos. Joo, ehdottomasti etsivää sosiaalityötä täytyy kehittää ja lisätä ja yhteisötyötä. Ja ajattelisin, että tämä on sellainen, että jokaisella hyvinvointialueella täytyy tämä olla mietittynä, että miten sitä tehdään, ketkä sitä tekee ja missä sitä tehdään. Ja ruoka-aputoimijathan on yksi sellainen selkeä yhteistyökumppani ja paikka, missä sitä tehdään. No sitten laajemmin ehkä tämä ajatus siitä, että mihin voi mennä, missä voi olla. Just nämä, oliko se Pia, kun mainitsi näistä lähiöolohuoneista ja muista, niin tämähän liittyy aika paljon tähän, että onko se ruoka-apu se ainoa paikka, missä sä voit olla ja missä sut voidaan kohdata, vai onko meillä muita tiloja, joissa ihmiset oleskelee ja saa olla. Meillä on nyt Hämeenlinnassa se tilanne, että esimerkiksi kirjastosta on tullut tämmöinen tila, kun järjestöjen tilat on näiden järjestöleikkausten myötä sulkeutuneet, niin kirjastossa on tullut tämä ongelma, että siellä sitten oleskellaan, kun ei mikään muu tila ole auki. Toki siellä saa olla, mutta se on myös haaste esimerkiksi kirjastotyöntekijöille. Ja sitten se, että tuleeko sinne sitten tätä etsivää sosiaalityötä ja miten he liikkuu tai yhteisötyötä, onko meillä muita tiloja, missä voi olla, ja mielellään niin, että siellä olisi erilaisia ihmisiä, että ihan niin kuin keskiluokkaisetkin ihmiset kävisivät näissä samoissa tilaissa ja kohtaisi näitä ihmisiä, niin se olisi mun mielestä tärkeä asia, johon kuntien erityisesti täytyisi panostaa. No sitten tämän etsivän työn lisäksi nostan esiin rakenteellisen työn. Tiedän, että just nämä Helsingin sosiaaliohjaajat, joista jo puhuttiinkin, niin tekevät myös rakenteellista työtä ja sosiaalista raportointia. Ja sen ajattelen myös olevan tosi tärkeä niin kuin työkalu siinä, että myöskin se tieto sieltä ihmisten arjesta ja kentältä päätyy sitten sinne päätöksentekoon ja rakenteisiin. Kiitos. Sitten Hanna-Leena Mattila, ole hyvä. Joo, tosiaan niin ajattelen sillä tavalla, ja meillä keskustan keskuudessa on ollut keskustelua siitä, että niin erityishuomiota alle 25-vuotiaisiin nuoriin ja tosiaan niin näihin tämmöisiin kolmikymppisiin, että niin, kun ajatellaan sitä, että on tämmöinen koulutuspolku mahdollisesti onnellisesti takana, että miten pystyisi sijoittumaan työelämään ja saataisiin niin napattua tämmöiset ihmiset, jotka, jos ei niin pääse ikään kuin opiskeluihin tai työelämään tai muuhun, niin olisi semmoinen niin erityishuomion paikka kiinnittää huomiota näihin ryhmiin, ettei koskaan tapahtu sitten sitä syrjäytymistä ja tipahtamista ikään kuin tämän yhteiskunnan ulkopuolelle. Semmoinen ajatus niin kuin tässä vaiheessa tulee mieleen. Hyvä. Kiitoksia. Tässä kohtaa kysyn Mika Poutala, olisiko sulla näkemystä etsivään työhön? No, mulla itse asiassa ei ole kokemusta ja tietoa tuosta etsivästä sosiaalityöstä. Olen käynyt vierailemassa etsivässä nuorisotyössä ja se on ollut kyllä tosi silmiä avaavaa ja totta kai sielläkin näkee ihan samalla tavalla niin kuin eriarvoisia tai eriarvoistavia tavallaan niin kuin tilanteita ihmisten elämässä ja siellä on ihan samalla tavalla totta kai köyhyyttä nähtävissä. Mutta ainakin siltä puolelta siis se toimii ihan älyttömän hyvin ja siellä nimenomaan kohdataan semmoisia ihmisiä, ketä ei tule hakemaan sitä apua näistä niin sanotusti virallisemmista sitten palvelupisteistä. Joten siinä mielessä uskon, että nimenomaan ihan samantyyppinen sitten toiminta tähän ruoka-apuun liittyen niin varmasti kyllä toimii. Mutta itse en ole tosiaan tunne tätä työtä niin hyvin, että otan sen enempää kommentoida. Hyvä, kiitos. Ja sitten viimeiset 2 kommenttia. Ensin Pia Elo ja sitten Maaret Castrén. Pia, ole hyvä.
Joo, kiitos. Mä tykkään näistä paneeleista, kun oppii aina myös itse uutta ja kuulee vähän eri näkökulmia. Ja tämä niin kuin koulutusnäkökulma oli ihan itsellekin siltä osin tuntematon, koska ei tämä aikuissosiaalityö ole sitä omaa niin kuin, osaamiskenttää niin tarkasti, mutta tosiaan meillä Turussa ollaan nyt käynnistetty tällaiset alueolohuoneet kumppanuutena eri järjestöjen kanssa, ja niissä on tarkoitus ei olla vain niin, että jos olet köyhä ja syrjäytynyt, niin voit tulla, vaan se on ihan kaikille alueen asukkaille, mutta niissä on myös sitten tätä kumppanuuden kautta löydetty tätä aikuissosiaalityötä ja etsivää työtä siihen. Eli mä ajattelen, että juuri tällaiset kohtaamispaikat, jotka on niin kuin ikään kuin avoimia, jos se on kirjasto, niin joo, ehkä ei ihan suoraan siihen tarkoitukseen tehty, mutta hyvin matalalla kynnyksellä voidaan järjestää muitakin paikkoja, jossa siis sen lisäksi, että siellä pystytään tarjoamaan niin kuin, reittejä ja neuvontaa niin kuin muiden palveluiden pariin ja löytämään niitä, jotka eniten haasteita kokevat elämässä, niin pystytään myös tarjoamaan niitä palveluita, eli vaikka sitten sitä ruoka-apua näissä tiloissa, jos sitten onnistutaan lisäämään tätä niin kuin matalan kynnyksen avunsaantia. Mutta järjestöt ovat niissäkin niin kuin se ykköskumppani. Jep. Hyvä, kiitos. Ja sitten vielä Maaret Castrén, ole hyvä. Joo, kiitos. Tässä etsivässä työssähän on varmasti todella paljon toimijoita niin kuin koko tässä ruoka-avussa, että on seurakunnat, diakonia ja järjestöt ja jopa ihan terveyskeskukset, sairaalat. Niin ymmärsinkö mä oikein, Aurora, että se raha, jonka hallitus nyt on sitten saanut tähän aikaiseksi, eli pysyvää rahoitusta, niin että siinä olisi todella tarkoitus nimenomaan myös tätä niin kuin yhteistyössä tapahtuvaa tällaista etsivää työtä niin kuin rakentaa. Ja sitten Anna, aivan loistava nosto tuo, että ei koulutuksessa ei ole niin kuin tuotu tällaisia elementtejä, koska siis meillähän ei tietysti poliitikkoina ole kauheasti asiaa sanoa, että mitä koulut opettaa, mutta jos niin kuin ammattiin valmistuvat näkevät, että sieltä jotain puuttuu, niin sehän on ihan hirveän hyvä nosto sinne kouluille, että he kiinnittävät tähän huomiota, koska sieltähän pitäisi nimenomaan niitä osaajia rakentaa, jotka sitten tekee sitä tarvittavaa työtä. Niin oikein hyvä olisi sitä todellakin viedä eteenpäin. Kiitos. Hyvä, kiitoksia. Sitten menemme seuraavaan kysymykseen. Puhutaan ruoka-avun rahoituksesta. Tuossa alussa me kuultiinkin, että valtio on myöntänyt ruoka-aputoimijoille 3 miljoonan euron vuosittaisen rahan vuodesta 2025 alkaen. Ja tämän avustuksen tarkoitus on vahvistaa ruoka-aputoiminnan edellytyksiä jo olemassa olevan järjestöavustuksen lisäksi. Mutta kuten kuultiin myös tuossa alustuksessa, niin jotkut hyvinvointialueet, tai ainakin merkkejä on siitä, että hyvinvointialueet rupeisivat sitten säästämään näistä järjestöavustuksista ja ruoka-aputoimintaan tarkoitetusta avustuksista, nyt kun tällainen ylimääräinen muka 3 miljoonaa on kerran myönnetty. Ja tämä ei ole ensimmäinen asia, mikä ruoka-avun rahoituksessa puhututtaa. Se on ehkä vasta viimeisin asia. Mutta kysynkin teiltä, että miten ruoka-avun rahoitus pitäisi teidän mielestä järjestää? Mika, ole hyvä. Joo, kiitos paljon. Mun ymmärryksen mukaan tämä ei sinänsä ole ylimääräinen, että kyllähän ruoka-apuvaltio on tarjonnut rahoitusta myös aikaisemmin. Se voi olla, että se on ollut pienempi, se voi olla, että se on tullut joululahjarahoista ja jostain muista niin kuin eri paikoista. Nyt se on vasta saatu tavallaan niin kuin silleen, että se on pitkäjänteistä, ja totta kai tämähän on perusedellytys varsinkin niin kun puhutaan järjestöistä ja heidän toiminnasta, että se olisi pitkäjänteistä ja ennakoitavaa. Ja siinä mielessähän tämä on tosi hieno asia. Mä katselin etukäteen, tosiaan teiltä tuli hyviä materiaaleja myös, siellä oli hyvä lista, minkä verran nimenomaan eri alueilla sitten esimerkiksi kunnat oli laittanut tähän rahaa, ja nyt tosiaan sitten hyvinvointialueille siirtynyt, ja tämä on nyt semmoinen tosi tarkka paikka, ja mehän nyt ei vielä tiedetä tarkasti nimenomaan, että mitä hyvinvointialueet meinaa tehdä,
mutta se tulee sitten nopeasti näkyviin, että jos hyvinvointialueet ajattelee, että hei, no tämä on nyt säästökeino meille, että meidän ei tarvitse enää rahoittaa tätä, ja siihen on kyllä ilman muuta puututtava, että eihän tavallaan niin kuin valtion rahoituksen myöntäminen tämmöiseen asiaan tarkoita sitä, että se on sitten säästötoimi kunnille tai hyvinvointialueille. Tulee mieleen koulumaailmasta kanssa, niin välillä tuntuu, että kunnat ottaa erilaisia sitten rahoituksia niin vähän säästökeinoina, vaikka ne on tarkoitettu nimenomaan tukemaan erilaisia hankkeita tai juttuja. Mutta tämä on mun mielestä semmoinen asia, mitä ehdottomasti pitää tarkkailla. Ja tämä valtion 3 miljoonan euron avustus on nyt pysyvä ja siihen voi niin kuin luottaa, mutta sen lisäksi meidän on pakko saada myös kunnat ja hyvinvointialueet ennen kaikkea tähän mukaan. Mutta mä toivoisin, että tämä voisi olla myös yksi semmoinen niin kuin asia tässä Suomen maassa, mikä voisi niin kuin yrityksiäkin kiinnostaa tämmöisestä sitten jos niin kuin eettisestä näkökulmasta, että haluan olla tukemassa myös sitä osaa kansasta, kenellä on tällä hetkellä haastavia aikoja ja tarvitsee tukeutua erilaisiin tämän tyyppisiin palveluihin. Että se voisi olla oikeasti semmoinen vähän niin kuin kunniamerkki myös yrityksille, että olen mukana palvelemassa niin tätä kansanryhmää verrattuna sitten kulttuuri tai liikunta, mitkä tietenkin hyviä tukiasioita, mutta tämä voisi olla ihan yhtä lailla nousta tavallaan niin kuin semmoiseen leimaan, että hei, että yritykset tajuisivat, että tämä on hieno asia, me halutaan tukea tätä palvelua. Ja toki sitten tietenkin ruokakaupat sun muut tekee jo tätä hävikkiruokansa kautta. Aivan, urheilumieheltä sponsorirahaa leipäjonoihin. Tämä on uusi avaus, hienoa. Hanna-Leena, ole hyvä. Joo, kiitos tosiaan. Niin varmaan näinkin voidaan toimia, niin kuin kollega Mika tuossa esitti, mutta niin kyllähän niin tämän hallituksen aikana niin on näiden ruoka-aputarvitsijoiden määrä lisääntynyt ja se johtuu siitä, että on tosiaan niin leikattu sosiaaliturvasta aika rankalla tavalla ja samaan aikaan tosiaan meidän työllisyystoimet ei ole niin kaikista ponnisteluista huolimatta, niin ei ole ilmeisesti oikeita reseptejä siihen löydetty, että työllisten määrä ei tosiaankaan ole kasvanut. Mulla on itsellä suurikin empatia hyvinvointialueita kohtaan, joiden toimintaedellytykset on tosi niukat tässä ajassa. Että toki korvamerkittyjä rahoja ei saa käyttää mihinkään muuhun, mutta että niin se, että siellä jaetaan niukkuutta ja yritetään selvitä niin näiden perustuslakiin kirjattujen palveluiden tuottamisessa, niin ei ole helppoa hyvinvointialueillakaan. Näin on. Kiitoksia. Sitten Maaret Castrén, miten sinä järjestäisit ruoka-avun rahoituksen? Kiitos. No nythän se on niin, että se menee THL vastuulla ja kunnat ja hyvinvointialueethan voi sitten hakea niin kuin omiin tarkoituksiinsa. Ja tämä on tietysti hyvä, jolloin siitä myös niin kuin seuraa jonkunnäköinen pieni kontrolli. Ja mun mielestä tässä nyt on kyllä, siis vaaleillahan päätetään, ketkä kunnan asioista päättää. Ja mun mielestä tämä on esimerkiksi yksi sellainen asia, että kyllähän niin kuin poliitikoillakin on tietysti vastuu katsoa, että rahat käytetään niin sanotusti oikein. Ja kyllä mun mielestä on oikein ja kohtuullista, että jos se on tarkoitettu ruoka-apuun, niin se myös kohdistuu sinne. Eli äänestäjät voivat tämän asian katsoa, että saavat sinne poliitikot, joilla on tässä kohtaa niin kuin oikea tahtotila. Aivan, eli poliitikoilta lupauksia, että ei vähennetä, kun pikkasen konkreettisia toimia pitää rahat sinne, minne ne on tarkoitettu. Jep, hyvä. Kiitoksia. Sitten Pia Elo, ole hyvä. Joo, kiitos. Tästä onkin hyvä jatkaa, kun tietenkin toivoi sitä ennakoitavuutta myös niin kuin maan hallitukselta siihen, että miten suomalaiset voi ja pärjää ja miten heidän perustoimeentulostaan huolehditaan, että siihen ruoka-apuun ei niin tarvitsisi mennä, mutta se on sitten tietenkin toinen kysymys aina sit siihen, miten niin kuin valtio sitten osoittaa sitten rahoitustaan myös näihin muihin asioihin, jotka vaikuttaa sitten siihen ruoka-avun tarpeeseen. Turun kaupunki on ollut hyvin aktiivinen tässä ruoka-avun järjestämisessä ja myöskin siinä niin kuin siinä rahoituksessa ja kyllä meillä on niin kuin varsin hyvä yhteistyö hyvinvointialueen kanssa ja
Mä ajattelen, että ruoka-apu on kuitenkin yksi osa sitä niin kuin kokonaisuutta, jolla niin kuin ihmisten hyvinvoinnista huolehditaan. Toki niin kuin tärkeää ja toivottavasti niin kuin lyhytaikainen tarve, mutta kyllä se niin kuin sanoisin, että tässäkin niin kuin se yhteistyö ja hyvä keskusteluyhteys on se kaikista tärkein, jotta voidaan huolehtia siitä, että alueella asuvat ihmiset saavat apua ja silloin kun heillä on nälkä. Kiitoksia. Sitten Emma Kolu, ole hyvä. Joo, kiitos. Tämähän on hyvä, että on valtion tasoinen raha, että on tähän annettu rahaa. No sitten kuitenkin 3 miljoonaa euroa on tosi vähän. Sehän on niin kuin ihmisen arkielämässä tosi paljon, mutta valtion budjetissa tosi vähän. Ja myöskin tässä kontekstissa tosi vähän. Et meillä jo Hämeenlinnan seudulla, ei edes koko niin kuin Kantamäessä, vaan Hämeenlinnan seudulla käytetään melkein 1,5 miljoonaa työvoimana näiden järjestäjätahojen toimesta niin kuin työtunteina, ja siihen vielä lisäksi on tämä kaikki vapaaehtoistyö. Eli se 3 miljoonaa euroa valtakunnallisesti verrattuna tähän, että meidän alueella jo käyttää nämä kaikki seurakunnat, jotka meillä tätä toteuttaa, niin melkein 1,5 miljoonaa. Niin tässä on niin kuin se yksi ongelma. No toinen ongelma on se, että tämähän jaetaan niin kuin asukasmäärän mukaan ja hakemuksen perusteella. Se on niin kuin tavallaan hyvä asia, mutta sitten jos joku ei hae, jos ei ole, niin sitten se alue ei saa sitä rahaa. Sitten se jaetaan muille. Ja tämähän ei niin kuin takaa alueellista tasa-arvoa sitten, että jollain alueella, jos ei ole aktiivisia toimijoita tai järjestetty, niin silloin jääkin, että no sen alueen ihmiset ei sitten vaan kerta kaikkiaan saa tätä ruoka-apua tai se on jollain muulla tavalla järjestetty tai että se ei ole samanlaisen valvonnan piirissä, mitä sitten THL tämän rahoituksen myötä tulee, niin tämä on ongelma. No sitten kolmas on tämä ongelma tästä, että sitä ei saa käyttää ruokaan, sitä rahaa. Se on tavallaan ymmärrettävää, koska tämä on niin kuin hävikkiperustaista, mutta nyt kun meillä on tämä tilanne, että hävikki koko ajan vähenee, kun kaupat on tarkempia, järjestelmät on tarkempia, hävikki vähenee joka puolella, ja sehän on ihan hyvä asia, ettei ruokaa mene hukkaan. Mutta sitten jos sitä rahoitusta ei koskaan saa käyttää mihinkään ruokaan, vaan pelkästään siihen järjestelmään, niin tämähän myös aiheuttaa sellaisia ongelmia, että niin kuin olemme lehdistä lukeneet, niin voi tulla myös ihan tämmöisiä väärinkäytöksiä, että sit sitä yritetään käyttää johonkin muuhun, mihin sitä sitten saa käyttää, ja se ei aidosti päädy ruokana ihmisille, jotka ruokaa tarvitsisivat. Kiitoksia. Ja vielä Anna Kontula, ole hyvä. Miten sinä ratkaisisit tämän rahoituksen? Joo, mä haluaisin peruuttaa pikkusen taaksepäin tässä kohtaa siihen, niin kuin mikä helposti unohtuu, että sehän ei ole mikään ideaalitilanne, että meillä on ruokajonoja ja että ihmiset jonottavat ruokaa pärjätäkseen. Se on yhteiskunnallinen ongelma, josta meidän pitäisi päästä eroon. Tämä on se suuri kuva, jossa pitäisi tätä koko asiaa käsitellä. Ja sen takia en nyt kauheasti räikkää heiluttaisi sitten, että ruoka-avun institutionalisoitumisessa on taas saavutettu yksi merkkipaalu, vaikka toki ymmärrän, että siitä yksittäisten ihmisten elämän kannalta voi olla myönteisiä seurauksia. Meillähän aikanaan sosiaaliapu oli pitkälti erilaista tavaraa ja ruokaa suoraan, ja siitä siirryttiin pois, kun huomattiin tutkimuksen perusteella, että ihmisten pääseminen omille jaloilleen ja irti sosiaaliavusta niin oli huomattavasti helpompaa silloin, kun heidän oli mahdollisuus pyörittää omaa talouttaan, päättää omista rahoistaan ja järjestää omaa elämänsä jonkinnäköisellä autonomialla, mitä se suora tavara- ja ruokalahjoitus ei mahdollistanut. Ja nyt ollaan ikään kuin tultu tästä oivalluksesta takaisinpäin siihen, että sitä sosiaaliturvaa heikennetään ja samalla tätä tavaramuotoista sosiaaliapua sitten vahvistetaan. Ja tämä on kokonaisuudessaan huonoa kehitystä. Mä palaisin siihen, että me tarvittaisiin ensin se riittävä sosiaaliturva, jotta ihmisten perustarpeet pystytään sillä tyydyttämään. Ja sen jälkeen se tarve, mitä jää jäljelle niin kuin välttämättä ruoka-avusta, niin se jakautuu sellaisiin tilanteisiin, joissa yhtäkkiä on perheelle esimerkiksi tapahtuu jotain, talo palaa, mitään ei jää jäljelle paitsi yöpaita ja nalle kainaloon, niin silloin tarvitaan tavaraa eikä niin kuin
byrokraattista prosessia toimeentulotuen hakemiseksi. Tai sitten tilanteisiin, joissa sen ruoan kautta pystytään esimerkiksi rakentamaan yhteisöjä, eli tuomaan ihmisiä yhteen sen ruoan äärelle ja sitä kautta vahvistaa jotakin palvelua tai jotakin rakennetta. Eli mä suuntaisin sitä niin kuin ruoka-apurahaa ensin siihen sosiaaliturvaan ja sen jälkeen näihin kahteen tarkoitukseen. Ja haluan vielä tuoda esille sen, että on kriittinen sitä kohtaan, että siinä ruoka-avussa, niin eihän se saaja päätä siitä, että mitä ruokaa se saa. Se saa sitä jätettä, mitä muualta on jäänyt yli. Esimerkiksi meidän 3 hengen perhe, joista yksi söi vielä äidinmaidon vastiketta, ja sai joka viikko 4 kiloa valkoista vehnäjauhoja. Sen takia, koska ne ruokakassit oli pulkkina pakattu ja niissä nyt oli valkoista vehnäjauhoa sitten paljon. Mitä mikään perhe nykypäivänä tekee semmoisella määrällä valkoista vehnäjauhoa. Ja niin se ei myöskään ole niin kuin paras tapa tuottaa ihmisille syötävää jonakin sellaisena tapana, joka vastaisi niiden perheiden ja yksilöiden tarpeisiin. Kiitos. Siirrymme seuraavaan kysymykseen. Viimeisten 5 vuoden aikana itse asiassa ruoka-avun tarve on jatkuvasti kasvanut. Millaisia konkreettisia päätöksiä pitäisi tehdä, että ruoka-avun tarve vähenisi? Ja seuraavien kunta- ja aluevaalien yhteydessä tämmöinen vaalipaneeli, joka keskittyy ruoka-apuun, niin olisi kertakaikkisesti tarpeeton. Mitä ajattelee Hanna-Leena Mattila? Joo, tämäpä onkin semmoinen viisasten kivi, jota varmasti maan hallituskin tosiaan tykönänsä miettii, että miten me saataisiin tosiaan työllisyyttä paranemaan ja ylipäätänsä kasvua tähän maahan, että pystyttäisiin näitä sosiaaliturvan menoja sitten aivan eri tavalla rahoittamaan. Että niin ei minullakaan oikeastaan tähän semmoista erityisempää viisasten kiviä ole, että niin meidän pitäisi tästä näivettymisen kierteestä vaan päästä pois ja saada sitä kasvua tähän maahan. Ja ei nämä tämmöiset sosiaaliturvan leikkaukset, joissa ikään kuin keppiä annetaan ihmisille kannustimien sijaan, niin tämä ei ainakaan tule niin kuin parantamaan eikä vähentämään näiden ruokajonojen tarvetta. Ja sinänsä vaikka arvostin kovasti edellisen hallituksenkin aikana tätä Antero Laukkasta ja kuinka pitkäaikaista työtä hän teki tähän ruoka-avun eteen ja Suomen köyhien eteen, mutta minustakaan tämä ei ole niin kuin ollenkaan tavoite ja mikään semmoinen erityinen kehumisen aihe hallitukselta, että on pystytty kasvattamaan tätä ruoka-avun niin kuin rahamäärää, koska kyllähän meillä tavoitteena pitäisi olla, että kun me ollaan kerran kuitenkin olevinamme toistaiseksi tämmöinen hyvinvointiyhteiskunta, että niin meillä pidettäisiin heikommista huoli ja tehtäisiin semmoisia toimia, että meillä olisi mahdollisimman vähän niitä, jotka tarvitsisivat sitten tätä tämmöistä ihan että olisi niin suuri hätä, että pitää mennä ruokajonoihin. Niin kattava tämmöinen perussosiaaliturva. Siinä meillä on tosiaankin työmaata, siinä on parlamentaarinen työryhmä valmistelemassa tätä tosi monimutkaista sosiaaliturvajärjestelmää. Meidän pitäisi saada kannustimia siihen, että myös ne, jotka ei ole 100% kykeneviä työelämään, niin pystyttäisiin paremmin ottamaan sinne mukaan, että työ ihmiselle ei ole pelkästään toimeentulon hankkiminen, vaan se liittyy ihan tämmöiseen, että miten pääsee osalliseksi yhteiskuntaan ja kokee itsensä ihmisenäkin arvokkaaksi ja elämisen arvoiseksi. Että tämä on erittäin laaja kysymys, johon ei pysty kyllä 2 minuutin aikana, ainakaan minä en pysty antamaan vastausta. Selvä. Hyvä, kiitos. Ja nyt mä jaan puheenvuorot siinä järjestyksessä, kuka on puhunut vähiten tähän asti, joten seuraavaksi Mika Poutala. Mika Poutala, ole hyvä. Joo, kiitos. Mä oon kyllä aika eri mieltä Hanna-Leena Mattilan kanssa. Olen itse asiassa todella ylpeä Antero Laukkasen tekemästä työstä ja meidän puolueen tekemästä työstä nimenomaan tämän ruoka-avun 3 miljoonan euron vakinaistamiseksi. Oli meille todella tärkeä asia hallitusneuvotteluissa. Ja mä vieroksun tosi paljon sitä, että jos meillä on joku iso rakenteellinen ongelma, mikä pitäisi ratkaista, että me voitaisiin jättää sitten tämän hetken
kärsijät niin vaan oman onnensa nojaan. Et totta kai samalla kun me pyritään ratkaisemaan sitä isoa laajempaa ongelmaa, mikä ajaa sitten tähän tilanteeseen, että tarvitaan ruoka-apua, niin totta kai meidän pitää laittaa panoksia niille ihmisille, niiden tukemiseen, ketkä on siellä ruoka-avussa. Kuulostaa jotenkin ihan hassulta, että se ei olisi hieno asia tai hyvä asia, että heitä tuetaan. Mutta jos mennään tähän isoon ongelmaan, ettei meidän tarvitse enää olla sitä ruoka-aputoimintaa, niin se ei varmaan ole ehkä kunta- ja aluevaalien asia sinällään, ja se ei välttämättä ole isossa kuvassa edes hallituksen niin kuin toimien tuotosta, vaan se vaatisi kyllä globaalistikin meille nyt semmoista muutosta, että saataisiin ensinnäkin sodat loppumaan ja saataisiin luottamus tässä yhteiskunnassa ja tässä koko maailmassa siihen, että tulevaisuudessakin niin maailma tulee pysymään jaloillaan ja tullaan pärjäämään ja Suomen tuottavuuden kasvu, mitä ei ole nyt 17 vuoteen ollut, niin meidän pitäisi se saada ennen kaikkea kasvamaan, että saataisiin ylipäänsä niin luottamus tulevaisuuteen ja yhteiskunta menestymään, sitä kautta saadaan enemmän työpaikkoja, ja kun saadaan enemmän työpaikkoja, saadaan myös sitten veroeuroja ja pystytään myös paremmin sitten tukemaan niitä, kenellä just silloin ei ole työpaikkaa, mutta kaikki lähtee tietenkin siitä, että pyritään takaamaan, että yhteiskunta toimii niin, että yritykset menestyy, yritykset voi palkkaa uusia ihmisiä, työpaikkoja syntyy lisää ja sitä kautta ihmiset saa uusia työpaikkoja. Hyvä, kiitoksia. Pia Elo, mitä ajattelet? Miten saataisiin tämä ruoka-avun tarve loppumaan? Joo, mä ajattelin, että tämä Hanna-Leenan puheenvuoro taas tarkoitti juuri sitä, että ylpeä ei voi olla siitä, että panostukset laitetaan ennemmin niin kuin ruoka-apuun kuin siihen ihmisten perustoimeentuloon, mistä tässä niin kuin keskusteltiin. Siitä, että hoidammeko asiat niin, että jokainen voi tulla toimeen ja pystymmekö niin kuin lisäämään työllisyyttä, toimeliaisuutta, yhteiskuntaan kiinnittymistä ja kykyä huolehtia siitä omasta elämästään. Ja mä uskon, että vain sitä kautta me pystytään vähentämään tarvetta ruoka-avulle, että jokainen pystyy siitä omasta elämästään huolehtimaan ja toisinaan se vaatii sitä, että yhteiskunta tukee sitä elämänhallintaa. Tämä ei ole kuntavaalikysymys sinällään eikä oikeastaan aluevaalikysymyskään, kun tämä on enemmän ehkä sitten tällainen valtakunnallinen niin kuin eduskuntatason kysymys siitä, että mitä me teemme, minkälaista lainsäädäntöä, minkälainen tukijärjestelmä meillä on. Toki siinäkin tullaan sitten siihen, että mitä alueellisesti, paikallisesti pystytään tekemään, esimerkiksi tukemaan järjestöjä siinä työssä, tai kaupungit pystyy tarjoamaan näitä alueolohuoneita, tai panostetaan siihen aikuissosiaalityöhön, että jokainen pääsee näiden palveluiden piiriin ja löytää sen oikein tavan, mutta jos sitä perus niin kuin elämänvakautta ja perusturvaa nakerretaan, niin vaikea asiat on lähteä ponnistamaan. Kiitos. Maaret Castrén, miten lopetamme ruoka-avun tarpeen? Kiitos. Joo, mä kuuntelin tässä, niin kyllähän siis sehän on hieno asia, että nyt on sitä ruoka-apua ja siihen on rahoitus. Sehän on samanlaista apua tavallaan se niin kuin toimeentulotuki, mitä me annetaan niin kuin yleisistä valtion kuntien hyvinvointialueiden rahoista. Joskus se on ruokaa, joskus se on jossain muussa muodossa. Ja kyllä mun mielestä niin kuin parasta olisi se, mitä Mikakin jo tuossa sanoi, että me saataisiin niin kuin yhteiskunnassa lisää yritysten ja muiden niin kuin työn kautta sitä verorahaa, jolla me voitaisiin sitten kustantaa sellaisia asioita, joita tarvitaan, jotta ihmisillä olisi hyvä olla ilman, että me joudutaan ottaa velkarahaa. Ja nythän meillä valitettavasti on sellainen tilanne, että me joudutaan pakotettuna laittamaan rahaa aika tylsiin asioihin, niin kuin puolustukseen, jolloin meidän täytyy vielä enemmän oikeasti miettiä, että millä me niin kuin saadaan aikaiseksi kestävä talous, joka on kuitenkin kaiken perusta. Kiitoksia. Ja viimeiset puheenvuorot Emma Kolulle ja Anna Kontulalle, ja molemmat pyydän tiivistämään sellaiseen napakkaan 30 sekuntiin. Miten eroon ruoka-avusta? Emma, ole hyvä.
No heti tähän edelliseen tekee mieli sanoa, että verojahan saa, kun niitä kerää. Että Suomessa on veropohjassa esimerkiksi listaamattomien yritysten verotus on edelleen sellainen, ja pääomatuloverotuksen progressiolla saisi jo aika paljon sitä tulopohjaa parannettua. No sosiaaliturvasta onkin jo ollut paljon puhetta, mutta siis hyvinvointialueiden aliresurssointi on tällä hetkellä erittäin iso ongelma. Se, että hallitus kieltäytyy muokkaamasta rahoituslakia, joka on tehty ennen näitä kaikkia kriisejä ja aiheuttaa sen, että siellä ei pystytä kehittämään. Ja siellä esimerkiksi tällä hetkellä perheiden tukipalveluita joudutaan karsimaan juuri niitä, jotka ennaltaehkäisisivät niitä perheiden ongelmia, tukisi työkykyä, tukisi koulussa käyntiä. Kiitos. Siellä joudutaan leikkaamaan. Yes, kiitos Emma. Ja sitten vielä Anna, sama kysymys. Miten päästään eroon ruoka-avun tarpeesta 30 sekuntiin? Ole hyvä. Ensin pitäisi määritellä, että mikä on ruoka-avun tarve. Onko se tarve, että ihmisillä on oikeasti nälkä eikä muualta ole saatavissa riittävästi ruokaa. Silloin se on sosiaaliturvan laittaminen kuntoon. Mutta nykyään meillä on ollut ruoka-apujärjestelmät käytössä niin kauan, että siitä on tullut tämmöistä urbaania keräilykulttuuria, jolla tietty osa ihmisistä täydentää sitä hyvin, hyvin pientä ja tiukkaa toimeentulonsa. Tai esimerkiksi sosiaalisia tarpeitaan. Tiedän ihmisiä, jotka käyvät leipäjonossa myös sen takia, että siellä tapaa muita ihmisiä. Mä en usko, että ruoka-avun tarpeesta voidaan edes puhua yksikössä, vaan että kysymyksessä on monta erilaista tarvetta ja niihin pitää miettiä eri ratkaisuja. Enempää en 30 sekuntia pysty. Hyvä, oikein paljon kiitoksia. Ja samalla kiitoksia myös kaikille panelisteille teidän ajastanne ja vastauksistanne ja ajatuksistanne ja tietysti myös yleisölle siitä, että kuulitte ja toivottavasti jokunen ajatus myös heräsi. Jos heräsi, niin pyydän antamaan palautetta lomakkeella. Se tonne chattiin postataan ihan juuri. Ja kuten sanottu, niin SPR:n YouTube-kanavalle tulee tämä keskustelu sitten vielä myöhemmin. Oikein paljon onnea vaalityöhön itse kullekin. Pitäkää mielessä haavoittuvassa asemassa olevat ihmiset sekä työssänne tai vaalityössänne että päätöksentekijöinä. Kiitos. Ja voimia työhön ja elämään myöskin meidän kuulijoille. Varsinainen vaalipäivähän on sunnuntai 13.4. ja ennakkoäänestys on 2.–8.4. Käyttäkää mielellään ääntänne. Kiitos myös siitä. Oikein hyvää kevättä kaikille kuulijoille ja panelisteille ja toivottavasti ei nähdä enää ensi vaalien alla näissä samoissa merkeissä. Kiitos. Heippa. Kiitos. Kiitos.